mopo. Sinä kosket mun mopo. Joho, unohtunut vähän kuvata, mutta otetaan tähän nyt nopea, koska kaikki valmiina alkaa olemaan ihan pelipaikat, että se on kun Jahuan messuille käy hakee vähän huutista Jonnelta ja sillä tavalla, että näihin kuviin ja tunnelmiin. Joho. Ihan samallinen täällä taas. Neitin nurkkauksessa. Täällä on vähän ilmanputsariin tehty pikku reikää ja vähän tohon noin tommosta ja tommonenkin tuli tohon noin laitettua. Se on aika jämpti siinä. Siinä niin tuota noin niin ja siellä on vähän tommosta ja sinne varastolle meni se ja täällä on vähän värkätty tämmöstä vähän kivempaa jalan sijaa tohon noin kun sitten jos vetää yhdellä renkaalla pyörii niin se on sitten hauskempi silleen vetää. Joo. Tosiaan tuossa käytiin vahingossa menettämässä taas rahaa vähän lisää ja se on tähän vanhukseen vähän uutta palikkaa. Alkaa niinku pikkuhiljaa paljastumaan. Ihan hyvin on paketoitu. Vähän liian hyvin. Ihan desentisti. Tolleen niinku ihan pakettimaisesti paketoitu. Alkaa niinku paljastumaan. No ainakaan pitäis olla narmuja. Mitäs vittua? Mitäs se nyt tulee sieltä? Noniin. Pyörähtänyt tuosta ympäri. Mun auta kun on selmua. Ei saatana. Eka palikka. Aika porno. Siihen kun lähdetään mallailemaan, niin kyllä niin kuin alkaa sopimaan. Heittää tuohon tankkiinkin vielä silikonit päälle, niin alkaa elämä hymyilee. Näitä palikoita täältä sitten tuli. Tuossa on kuraläppä. Mä astun tuohon taiden vahingoksi. Kyllä. Tää on suklamuovia. No niin, tässä nää noista nää karbaanit. Joo, siinä on ihan hyvän näköistä toi jäsarikruunaa ton. Hyvä kiilto ja näännös tulee niinku myös tän laitetaan tähän palleen noin selin pitää asentaa tohon. Tohon tuli toi pultti tulee tohon noin. Juu, ja tästä nyt riittää näköjään vähän koppaan, niin laittaa sieltä nyt tolleen niin. Totta. Tähän saa putkenkin kiinnikkää puoliksi. Juu. Ei vaan vitsi. Siis porno. No niin. Nyt aletaan aina pelipaikoilla. Siellä on
Siellä on palikkaa kiinni. Tuli kyllä niinku aika hyvän näköinen. Että niinku ihan tyytyväinen tuohon lopputulokseen. Että niinku vähän huonosti näkyy siinä, mutta niinku ollaan niinku ytimen ääressä. Että kyllä tällä kelpaa sitten kesän ajalla. Takaisin yläkertaan. Tolta se näyttää taas, kun sit on tässä ruumattu vittu ties monta tuntia vittu. Saatu pari 20 minuuttia meni. Niin, pari palikkaa saatu sinne kiinni. Aloitetaan näin pelipaikoilla. Tää on tämmönen maaginen nappi. Näkää noin ne. Saa se sitten palassa ja kaikessa rauhassa messuille. Näin on. No, vielä parit nippelit puuttuu. Niin. Alkaa olemaan valmista. Hommat tulee, hommat etenee ja... Joo, niin. Joo. Kyllä se siitä. Kyllä se tosiaan. Tuossa tuli kaupunfaipa. Tuli fiberia. Joo. Tultiin itse se. Onko sulta tulos vai mihin tää? On tää menossa näin. Mites harrastaksää tämmöstä mopoilua? No,